Moikka. Siis mä oon oikealta ammatiltani merkonomi ja se tietää sitä, että mun pitäisi oikeasti osata kirjanpitohommat niin kuin vimpan päälle. Ja näin ei kuitenkaan ole, koska 4 vuotta kun mä oon tehnyt yrittäjänä hommia sivutoimena ja nyt tänä päivänä sitten ihan pääsääntöisesti, niin se ei vaan yksinkertaisesti oo mun juttuja. Mua nauratti, kun mä laitoin Facebookissa viestiä, että olisiko jotain kirjanpitäjää, joka voisi hoitaa niin kuin oikeasti kaikki mun asiat. Niin, vanha koulukaveri laittoi, että minä voin hoitaa, mulla on firma, mutta ihmettelen, minkä takia et itse hoida asioitasi. Joten jälleen näkemisen riemu on varmasti huikea. Ja haluan siis korostaa, että siis mun nykyisessä kirjanpitäjässä ei ole mitään vikaa, mutta kun mä haluaisin antaa ja nakittaa kaikki mun raha-asiat kirjanpitäjälle, niin sitten mä haluan jotenkin semmoisen matalan kynnyksen kirjanpitäjän. Sen takia mä uskon, että Satu, jota mä oon menossa tapaamaan justiinsa, niin hän toimii tässä kohtaa äärimmäisen hyvänä vaihtoehtona. Nyt on kirjanpitäjä hankittu ja nyt mä tulin syömään lounasta. Italialaista mulle kävi kaikista nolloin mahdollinen, eli mulla oli väärällä tilillä rahaa ja korttitilillä ei ollut yhtään rahaa ja tuli ei katetta. Akku loppu kännykästä, enkä pystynyt siirtämään tililtä toiselle rahaa, mutta ei muuta kuin kännykkä lataukseen ja kassalla maksu. Nyt rupeaa editoimaan eilistä videoa. Monikulttuurinen ihminen, olen syömässä italialaista ruokaa ranskalaisen ihmisen kanssa. Kun mä katson sun silmiin, niin sit musta vaan tuntuu, että et kaikki on hyvin. Me lähdetään nyt hakemaan Oonan kanssa Irmalle tarpeet sen synttärikakkuun, koska Irma täyttää tänään 6V, niin tarvitaan vähän tämmösiä synttärikakkutarpeita. Nyt olisi tarkoitus etsiä siis ei juhlajuomaa kuin koiranruokaa. Ja mun niinku visio siitä, nakit me löydettiin jo, mutta visio on se, että olisi se koiranruoka, joka on koiranruoka. Täällä on koiranruoka. Olisi niinku tällainen tavallaan olisi se kakkupohja. Mutta pitäisikö ottaa vähän isompi, koska niitä nakkeja on nyt tosiaan 6. Onko tämmöistä niinku isompaa? Hei, anteeksi, mutta ihan pakko huomata, että tämä koiranruoka from the garden. Sillä on niinku, että seuraa varmaan, että from the garbage. Sitten hei, me mennään temmotella Irmaan. Tää on Irma, kynsisakset. Irma tarvii kynsisakset. Hemmottelusseksit. Joo. Hemmottelusta tuli mieleen, että Irma tarvitsee kynsisakset. -30%. Hyvä, kun tultiin tänne, saatiin alennusta. Mä haluaisin, että niin kuin jotain koiran makkara, että siihen voisi vähän saada tekstuuria. Hei, vai ostetaanko tämmönen lihatikku ja tehdään tällä se tekstuuri? Sitten mä en nyt ymmärrä, että mitä Mä laitan sen kakkupohjan näin. Sitten sieltä tulee, että leikataan palasia niin se reuna. Vähän niin kuin ihmiset laittaa kermavaahtoa. Ehkä tää on ihan ok. No nyt mennään kotiin, että valmistetaan tää ihana juhla-annos. Noni, operaationa tässä kohtaa on siis Irman synttärikakun valmistus. Ja tähän valmistukseenhan me tarvitaan lihapatee. Sitten me tarvitaan 2 kappaletta koiran tällaista lihatikkua, luonnollisesti. Ja sitten jokaisen koiran herkkuja nakkeja.
Ja tota, koko hommahan lähtee tietenkin tästä lihapateesta, joka on siis tota, tää on niinku se kakkupohja, joka menee näin. Tää on hyvä. Oonan perintölautaset. Hyi helvetti, tää haisee tää ruoka. Sitten tää kipataan tähän. Noin. Aivan ihanaa. Sitten otetaan nakit ja tehdään näistä nakeista semmosia pieniä paloja, jotka tulee tän niinku ympärille. Ihan samalla tavalla kuin ihmiset laittaa kermavaahtoa kakun ympärille, niin tässä kohtaa laitetaan nakkeja. Ja sitten vähän kakun päälle kynttilöitä. Irma. Hei Oona, voit sä ottaa please kuvan? Mä haluan Instagramiin tästä kuvan. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Irma, paljon onnea vaan. Ole hyvä, niin hienosti. Eiköhän tää ollut tässä. Me jatketaan täällä synttärijuhlintoja ja jokin päivittäinen vloggaaminen jatkuu huomenna tässä kohtaa. Hyvää yötä! Oona, hyvää yötä! Hyvää yötä! Hei!